Moi vaan, täällä LPSE ja tervetuloa uuden videon pariin. Ja tänään mä ajattelin puhua sellaisesta aiheesta, mistä multa on itse asiassa myös kysytty kommenteissa. Ja olen siis näihin kommentteihin kyllä vastannut, mutta mä ajattelin, että miksen mä vaan suoraan kuvaisi tästä videota tästä aiheesta. Eli siis tänään mä ajattelin puhua mun R- ja S-vio. Tää tapahtuu niin kun alakoulun aika alkuaikoina puheopettajalla, kun mulla todettiin R-vika. Ja sen jälkeen mä kävin kaikista puheopetuksessa koulussa, ja siellä oli näitä just, että me saatiin saas tihkot, missä luki just R siinä kannessa, ja sit siinä oli kaikki semmosia harjoituksia, mitä piti tehdä kotona. Just tällaista. Meillä oli kaikki niitä ampiaisen surina juttuja, ja kokeile sanoa R D:n kautta sun muuta. Tosiaan mulla on ollut niin kuin kaksi puheopettajaa alakoulussa, tai se ensimmäinen oli tavallaan niin kuin ennemminkin erityisopettaja, mutta se toimi myös puheopettajan hommissa. Ja miksiköhän mä puhun koko ajan puheopettajasta, kun mä tarkoitan puheterapeuttia. Tosiaan mä en sitä R:ää sitten oppinut, ja sitten jossain vaiheessa, mä en muista mitä kautta se sitten niin kuin tapahtui, mutta todettiin, että se johtuukin sitten varmaan siitä, että mulla onkin liian lyhyt kielijänne. Eli mä en voi yksinkertaisesti edes oppia sanomaan R:ää, koska mulla on liian lyhyt kielijänne, joka ei niin kuin ylety sinne ylös asti kunnolla. No, sit mä olin sellaisessa leikkauksessa, en nyt muista minkä ikäisenä, ja sellaisessa leikkauksessa, missä mut nukutettiin siis tosiaan. Ja no, korjattiin se asia, en tiedä sitten miten, mutta jotenkin korjattiin se, ja nykyään mulla on siis ihan niin kuin ns. Normaalipituinen kielijänne, mut se ei sitten niin kuin oikeastaan auttanutkaan, eli mä en siltikään oppinut R:ää, vaikka mä kävin kielijänneleikkauksessa. No sit mulla vaihtui siinä yhdessä vaiheessa puheterapeutti, ja sitten silleen ihan loppuaikoina mun noissa puheterapiakäynneissä, niin se totesi, että sulla taitaa olla myös S-vika, ja tätä ei olla oltu huomattu aikaisemmin. Mut sille ei sitten oikeastaan tehty mitään. Eikä sitä tavallaan, niin, se on vähän vaan sellainen, niin kuin, että kyllä sen niin kuin puheesta ehkä kuulee, mutta niin. Sitten jostain syystä, jo ennen alakoulun loppumista, mä en nyt muista, että millä luokalla ne puheterapiakäynnit sitten lopetettiin. Ja niin, ne vaan lopetettiin, mutta mä en ole varma mistä se johtui, että johtuiko se siitä, että ne opettaa sitten vaan nuorempia, että ne opettaa, että sitten vanhemmat ei enää voi oppia sitä, kun ne ei ole muutamassa vuodessa sitä oppinut. Tosiaan mä en ikinä oppinut R:ää tai S:ää. Mutta, mä ja ihmiset, jotka just kuuntelee mun puhetta, niin ne sanoo, että ei niiden mielestä kumpikaan ei R eikä S-vika ole mulla mitenkään paha, eikä se häiritse mitenkään puhetta. Eikä se siis yhtään mun mielestä häiritse. Ja sitten jos miettii, että kuinka paljon ne vaikuttaa mun elämään noin niin kuin normaalisti, niin ei oikeastaan melkein mitenkään. Paitsi ainoastaan tietyissä asioissa. Mutta asiat on niin pieniä, ettei ne niin kuin tavallaan vaikuta mihinkään. No esimerkiksi tällaisissa tilanteissa, että joku saattaa kysyä, että hei, onko sulla R-vika tai onko sulla S-vika? Ja sit mä oon vaan silleen, että joo, ja sit se on vaan silleen, okei. Ja sit siinä on se, että mä en pysty sanoa R-ää silleen pitkänä. Eli siis niinku, se asia on vaikuttanut mun elämään ainoastaan sillä tavalla, että kun mä niinku just laulan paljon ja sitten, ja kun mä harrastan teatteria ja oon kaikissa tällaisissa teatteriesityksissä ollut mukana, niin tällaisissa jutuissa tehdään yleensä äänenavauksessa se R pitkänä ja mä en sitä pysty tekemään, tai se ei tavallaan edes avaa mun ääntä, koska se menee heti silleen niinku kurkkuääneksi, enpä tiedä mitä se tarkoittaa. Niinku niissäkin tilanteissa mun edellinen teatteriohjaaja, niin se antoi mulle sellaisen ohjeen, että niinku tee vaan se pärinä jotenkin muuten. Et niinku silleen pärisyttää sitä huulia, tiedättekö mitä mä tarkoitan? Niin voi tehdä sen sijaan. Koska mä en pysty enää niinku pitkänä sanomaan. Ja joo. Mutta asia mitä mä haluan sanoa, niin tavallaan
vaikka niitä kutsutaan just puhevioiksi, ja oishan se niinku kiva, että just R ja S ja tämmöset tulisi ihan niinku silleen NS oikein, tai just silleen, miten ne kuuluis sanoa, mutta niinku siinä vaiheessa, jos se on kuitenkin niin pientä, että se vaikuta sun elämään millään tavalla, paitsi tuolla siis pikkuseikoissa, niin ei se haittaa. Se on niinku tavallaan ennemminkin ainakin mulle niinku, vähän niinku persoonallisuusasia. Että siihen on tottunut ja mä tiedän, että mä niitä kumpaakaan oletettavasti tulee elämäni aikana oppimaan. Mut se on vaan niinku osa mua. Et se on vaan osa mun puhetta. Joo, mä en tiedä, oliko tässä videossa mitään järkeä, mutta halusin kuitenkin jostain syystä jakaa tämän jutun teidän kanssa. Toivottavasti kuitenkin tykkäsitte videosta. Ja nähdään ensi videossa. Moi! Moikka!